Ja hei päivänkin taas, täällä Espor 3, ja tänään pelataan Sporea. Meillä on näin vähän tätä jäljellä, kattokaa. Täällä alakulmassa, kattokaa tänne. 2,5 ansiomerkkiä jäljellä. Eli, tätä on noin varmaan 3 jaksoa jäljellä tätä sarjaa enää. Okei, me oltiin viimeksi täällä, yritetään nyt päästä kotiin. Mä tosiaan joudun tekemään tämän nyt vanhalta koneelta, koska mä en saanut siirrettyä näitä tietoja. Näissä on aina Sporen kanssa ollut semmoisia ongelmia oikeesti näiden siis pelien siirtojen ja uusien koneiden ja vähän muulloinkin kaikenlaisia tommosia tiedosto-ongelmia, niin mä pystyn tällä vanhallakin koneella vielä pelaa kuitenkin. Mut tosiaan, että jos jos tää lagii pikkasen, niin älkää suuttuko meikäläisille. Toi on ihan uusi juttu. Mikä toi on? Kaipaa tekemistä vapaa-päivikseen. Planeetan haltea työntekijät ovat ylityöllistetty. Mä en nähnyt tommoista ikinä. Toi on joku ihan outo juttu. Mä en oo ikinä edes niinku oikeesti. Aha, meiltä loppuu energy. Täällä on kropokavereita muuten, se on vähän huono asia. Mä en halua, että me kuollaan. Me ollaan toisessa haarassa, jossa on, kuulkaas, mun toinen tallennettu peli. Käydäpäs moikkaamassa. Joo, tommonen. Joo. Okei, toi on mun toinen peli tässä tosiaan näitä pystyy vierailemaan ja näitä pystyy käydä toisissa saveissa pelaamassa, mutta mä en muista pystyykö ne tuhoamaan näitä toisia sitten. Kyllä, mä pystyn hyökkää. Kato, mä putoan pommi sinne, niin joo, me pystyttäis hyökkää, mutta en mä nyt rupea omaa peliä, mulla ei ole mitään väliä tuolla omalla pelillä, siis niinku mua ei vois vähempää kiinnostaa, koska mä en tätä pelaa muuten kuin vaan tällä videolla. Mut siis tää vähän hassu. Nyt ollaan sen verran lähellä, että nyt voitais oikeastaan lähteä ihan niinku vaeltamaan itekin tuonne kotiin. Me ollaan vieren saaressa, me voidaan lähteä ihan hyvin lentelee paljon, koska meillä on energiapakkeja. Meillä on 3, meidän pitäis kyllä 3 pärjätä kotiin. Otetaan toi mörsseli pois, niin ei ammuskella kropoja vahingossa. Mä en rupee edes kokeilemaan näitä muita, nyt vaan lähdetään vaeltamaan tästä. Pystytäänkö me tästä jo? Me varmaan päästään tästä. Jes, me päästään tästä jo, jes. Ah, hei, tämä meni hyvin. Pikkasen vaan eksytti ja älä nyt jaksa, että me ei päästä tästä. Älä herra jumala jaksa. Älä jaksa, että me ei mahdollista tonne. Pääsemme tuolta. Please sano, ollaanko me ikinä mukaan käyty näin kaukana? Eiks me päästä? Älä jaksa. Ai vitsi! No niin, se meni siinä. Okei, joo, Esporan avaruusalus on käytetty niin paljon vahinkoa, että synnytään, mä oon voinut tehdä tää heti, mut kun mä luulin, että mä taas päästy ehjänä. Se on aina tyhmä luovuttaa tälleen, mut kun mä nyt en viittinyt oikeesti lähteä etsiä taas. Toivottavasti annatte anteeksi mulle. Koitan olla rikkomatta sitä tällä kertaa. Onneksi meillä säilyy kaikki jutut, niin meillä ei ole mitään hätää. Noin, hyvä. Ja nyt jo kaikki on tyytyväisiä siellä, hyvä. Ois ollut katastrofi ilman minua. Niitä tehätte varmaan siis ite niinku osaa rakennella niitä taloja, että mun pitää tulla hoitamaan ne, et se on vähän assua. Tehän perus rohtokierros, niin saadaan rahaa ja voidaan hoitaa jotain aseita ja poimuottoreita ja mitä liian halutaan. Majanmuokkauslaite. Sieltä tulee ratas kanjoni, en tee kyllä silläkään mitään. Mä ostan, kattokaa tätä hintaa. Herra jumala, milli tuli sieltä, nonni. Ja sieltä saadaan midaan 3. Se on ansiomerkki, missä ei ole siitä kyllä mitään. Mut mennäänpäs kotiin, kodista. Oiskohan kotiin tullut nyt jotain? Hana on joku. No mitäs? Elämme kovia aikoja, ystävä hyvä. Galaksi täynnä tarinoita kropoista ja monikaan niistä ei pääty kauniisti. Meidän täytyy tutkia näitä otuksia ja selvittää, mitä ne oikein aikovat. Ota niihin yhteyttä ja anna sitten raportti. Me ollaan kyllä käyty tietysti siellä kropoilla jo. Etitään salapeläiset kropot, lähdetään sitten reissuun taas! Onko tässä nyt semmoinen skenaario, että Espoor, että me ei ole kerrottu noille, että me ollaan käyty siellä Galaxin keskuksessa, että me ollaan vaan sieltä, ai niin, noin ne kropot, joo, no enhän mä nyt muistanutkaan. Joo. Jahas. Mä lähdin nyt ihan väärään suuntaan. Tähtikertoinen 5 tai rahtari 4. Ja sitten tähtikertoinen 5 tai rahtari 4. Hei, tehdäänpäs näin! Me lennetään 400 aurinkokuntaa tälle.
ihan vain näin hassusti. Me saatais toi poimuottori vitonen tästä vielä niinku käyttöön. Me voisi samaan käydä Galaxin keskuksessa vierailemassa, koska siellä on tosi kiva juttu. Me kyllä vaan klikkaillaan näitä aurinkokuntia tässä näin. Ja tää on niinku farmaamista tässä Sporessa, että kuinka monta kertaa sä klikkaat, niin mutta 400 kertaa klikata aurinkokuntaa, niin saadaan toi poimuottori vitonen muodais sitten saadaan sit mahdollisimman iso tota noin niin homma. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän ja kymmenen. Sieltä tulee tähtikiertolainen vitonen ja poimuottori vitonen ja me saadaan kuulkaas toisiksi kolmanneksi viimeinen ansiomerkki. Näin. Mahtavan otuksen arvoni me ollaan saatu. Milli maksaa, mut hei menkööt, ihan sama. Noin, ja nyt voidaan lähteä. No tonne niin, tehdäänpäs näin. Kello onkin jo sen verran paljon, tuohon kuuluu sen verran aikaa. Tässä on varmaan todella vähän juttuun tässä jaksossa, mä en tiedä yhtään vielä. Tässä me ei hirveesti tässä musta tuntuu, että me ei tehty hirveesti. Tässä tulee ehkä 5 minuuttia jakso. Mut ei, niin tilkkaa meikään kanavassa, ette ole vielä tilannu, ja tsekatkaa meikään Facebookissa ja Twitterissä, löytyy kuvauksesta linkit. Ensi kerralla matkustetaan Kropoille ja käydään tuolla Galaxin keskuksessa tsekkaamassa, minkälaista siellä on. Ei voi olla muuta mielessä, näkyy kuulisiin ja moi moi!